Kuopio, tuo Savon seudun sykkivä sydän. Ja samalla toki myöskin herkullisen kalakukon, röllipeikon eli Allu Tuppuraisen sekä tietysti vanhan kunnon Turmion kätilöiden kaunis kotikaupunki. Näitä hienoja maisemia katsellessa mieleen juolahtaakin pieni kysymys. Mitä hittoa meikäläisen kaltainen 30V-mieslapsi PK-seudulta tekee lähes 400 kilometrin päässä kotoltaan? No, äläpä kuule huoli. Annas kun selitän. Jossain vaiheessa kuluvaa vuotta 2025 olin saanut hyvältä kaveriltani Piupapalta vähän vihjettä, että täällä paikallisen taidelukion Lumitin tiloissa järjestettäisiin lokakuun 18. ja 19. päivä ensimmäistä kertaa videopeliaiheinen tapahtuma nimeltään Kuopio pelaa. Ja tottahan sitä piti mennä vähän katsastamaan, että mitä tällä uudella tapahtumalla on meille tarjota. Napsin samalla hieman videokuvaa tapahtumasta ja parhaat palat lykkäsin tällaiseen pieneen koostevideoon. Päätin suunnata Kuopioon jo päivää ennen tapahtuman alkua, eli perjantaina 17. lokakuuta. Ihan vaan siksi, että saisin matkustaa rauhassa, eikä minun tarvitsisi herätä tapahtuman pääpäivänä kukonlaulun aikaa junamatkalle. Junan hiljaisessa ekstraluokassa matkustaessani en kehdannut kauheammin äänekästä GoPro-kameraani käytellä, joten tällä kertaa nyt ette tule tämän enempää junasta näkemään. Reilut 4 tuntia siihen meni, ja aikataulustakin hieman myöhästyttiin jostain syystä, mutta loppujen lopulta pääsimme kuin pääsimmekin syksyiseen Kuopioon. Asemalta lähdinkin sitten apostolikyydillä kohti majapaikkaani, koska en vain yksinkertaisesti jaksanut jäädä odottamaan paikallista bussia. Ja kävihän tämä hyöty liikunnastakin. Majapaikkani ei sijainnut kuuluisan Kuopion torin laidalla tällä kertaa, vaan pikemminkin vanhan sataman nurkilla kauniin Kallavesijärven rannalla. Ai että, tämä on varmaan kyllä kesäisin todella kaunis paikka. Täytyy ottaa asiakseen ja käydä täällä joskus keskellä kesää. Majapaikakseni valikoitui tällä kertaa hotellilaiva Vuoksi. Suhteellisen halvalla hinnalla saatu hytti oli varsin mukava ja kotoisa, ja olihan täältä varsin kivat näkymät tuohon järvellekin. Pitkähkön matkan ja niukaksi jääneiden unieni takia en tämän kummemmin kaupungilla jaksanut pyöriä. Niinpä vietinkin lopun perjantai-illastani hytissäni, pääasiassa taskuhirviöiden ultra-auringon parissa. Sitten koettikin itse Kuopio pelaa tapahtuman pääpäivä, eli lauantai 18. lokakuuta. Ja ai että miten kaunis päivä tästä tulikaan, jos ei muuten niin sään puolesta ainakin. Vajaan kilometrin mittainen matka hotellilaivalta taidelukio Lumitille sujui näin aurinkoisella säällä varsin joutuisasti. Koska olin ostanut tapahtumaan vippilipun, sain tapahtuman infotiskiltä mukaani tällaisen hienon pelipaidan ja muutaman kivan tarran vielä kyytipojaksi. Ei sitten muuta kuin pistetäänpä itsemme niin sanotusti Ines-siiviin ja käydään katsomassa mitä tällä tapahtumalla on meille tarjolla tänään. Kuten ehkä tästä kuvasta saatatte huomatakin, niin näitä myyntipöytiä ei tässä salissa ihan hirveän montaa ollut. Mutta jos meikäläiseltä kysytään, niin niiden esillä ollut tarjoulu korvasi vähäisen lukumäärän paremmin kuin hyvin. Itseäni kiinnosti luultavasti eniten tämän paikallisen pelihuone Game Overin retropeliosasto, koska retroa ei voita mikään. Sitä paitsi myyjä on itselleni entuudestaan tuttu. Ostin nimittäin heidän myyntipisteeltään viime Desukonissa itselleni tällaisen klassikkotekeleen, jos sitä sellaiseksi voi sanoa. Tällä kertaa mukaan tarttuu kuitenkin jotain vähän parempaa. Ja hei, tätähän voisi vaikka vähän striimaillakin vielä tässä lokakuussa tonne Twitchiin. Myyntipöytien läheisyydestä löytyy myös varsin näyttävä ja kookas, aika helposti luentosaliksi muuntuva liikuntasali. Ja heti liikuntasalin vierestä löytyy myös tällainen todella hieno peliaiheinen juliste. Katsotaanpa tunnistatteko kaikki peliaiheiset viittaukset tästä kuvasta. Ai niin, ja tulihan täällä eräs matalamäkikin vastaan. Tänä viikonloppuna Kuopio pelaa, mutta Pauli ei tee asiasta pelivideoita. Tää on jonkinmoinen häpäistys jopa suorastaan. Mistä nimimerkki tulee? Törkeetä. Meitä on petetty. Käykää seuraamassa tätä kaveria, jos ette ole sitä tehneet vielä.
Ja ottakaa hänetkin seurantaan, jos ette jostain, jos katsotte videota, mutta et ole tehnyt sitä, mitä hittoa. Kiitos tästä, Pauli. Arvostan suuresti, että lähdit tähän mukaan. Tähän väliin on pakko todeta, että Kuopio pelaa tapahtumana oli ottanut tosi hyvin käyttöön nämä taidelukion Lumitin aivan valtavat tilat. Siis täällä oli 3, ellei jopa 4 kerroksessa kaikkea nähtävää ja koettavaa. Oli luentoja eri kerroksissa, tietovisoja, työpajoja, lautapelihuonetta, lasten leikkitiloja ja tolle isolle seinälle tuossa edessä vielä suoraan toistettiin niin sanotussa Blackboxissa pidettäviä peliturnauksia ja niiden tuloksia. Oma henkilökohtainen lemppari oli kuitenkin tää retropeli-arkadeksi muutettu huone 2. kerroksessa, jossa pääsin lauantaina kokeilemaan muun muassa japaninkielistä versiota Super Mario Bros. 1 vanhalla Nessillä. Sekä erittäin ryypätyillä grafiikoilla varustettua Mortal Kombat ja Sega Master Systemillä, sekä peliä, jota on halunnut kokeilla jo pitemmän aikaa. Sega Mega Drivelta löytyvää Michael Jacksonin Moonwalkeria. Lepää rauhassa, Popin kuningas. Ennen kuin huomasinkaan, olin kerennyt viettää tapahtumapaikalla jo 6 tuntia, ja aurinko oli käytännössä painunut mailleen. Seuraavana määränpäänä tulisi toimimaan Kulttuuriareena 44, jossa vietettäisiin Kuopio pelaa tapahtuman iltabileet. Ennen sinne suuntaamista lähdin kuitenkin etsimään Kuopion pimenevästä illasta itselleni sapuskaa, koska tyhjällä vatsalla on aika ikävä käydä bilettämään. Sapuskan naamattuani suuntasinkin areenalle, jossa aika tutun näköinen heppu soitteli tarttuvaa pelimusiikkia DJ-setissään. Ai että, hyvin sie vejät, Pauli. Vaikken iltabileissä pisaraakaan alkoholia nauttinut, seuraavana päivänä oloni oli kuin rekan alle jääneellä. Ei varmaan pitäisi enää näin 30-vuotiaana harrastaa crazy bailaamista. Sunnuntai 19. lokakuuta oli vähän jämäpäivä. Kävin taidelukiolla lähinnä kuluttamassa aikaani, tekemässä viime hetken ostoksia ja pelailemassa itselleni lapsuudesta tuttuja vanhoja kunnon retropelejä, kuten vaikkapa tämä Super Mario Bros. 3 tässä, minkä nyt näette. Jos True Hyper Mario satut tätä katsomaan, niin ei. Näin vähällä harjoituksella meikäläistä ei ole tätä peliä speedrunaamaan. Sitten olikin aika suunnata kohti Kuopion juna-asemaa, mutta pitihän sitä käydä vielä päiväsaikaa vilkaisemassa tuo kuuluisa Kuopion tori. Huhu kiertää, että täältä Kuopion torilta löytyy jostain päin Muoliman napa. Jos satutte täällä päin pyörimään, niin käykäähän ihmeessä etsimässä se. Ei sitä tiedä, vaikka siitä seuraisi jotain todella kivaa ja hyvää. Juna-aseman välittömässä läheisyydessä oli myöskin varsin hienon näköinen käytöstä poistettu veturi, joka piti sekin toki saada tähän videonauhalle. Nuo vanhat höyryveturit kun kiehtovat meikäläistä vähän samaan tapaan kuin sitä I Like Trains-pentua Ast of Movie-sarjasta. Sitten kello alkoikin olla sen verran paljon, että meikäläisen oli aika nousta laiturille ja siitä junaan. Ja samaan tapaan kuin tänne päin tullessakin matkustin junan hiljaisessa ekstra-luokassa, joten tältä matkan osuudelta ei ole kamerakuvaa. Matkustaminen avartaa ja on kivaa hommaa, mutta kotiin paluu on melkein yhtä kivaa, ellei jopa kivempaa. Otetaanpas tähän loppuun vielä niin sanottu Koni Haul, eli mitä kaikkea ostin Kuopio pelaa tapahtumasta itselleni. Mukaan tarttui tällä kertaa siis Forbidden Siren PlayStation 2, Fester's Quest Nessille, cosplay-tarkoituksiin 3D-tulostettu Hartsinen Karambit-puukko sekä vaimolle ostetut 3D-tulostetut Korpin kalloa muistuttavat korvakorut. Aika hyvä saalis, ette sanoisi, eikä mennyt turhan paljon rahaa näihinkään. Siinäpä alkaakin olla kaikki tämän videon osalta. Kiitoksia, että katsotte tämän videon tänne asti. Ja suurkiitos myös heille, joiden kanssa sain tämän Kuopio pelaa viikonlopun viettää. Ensi kertaa järjestettäväksi tapahtumaksi tämä Kuopio pelaa oli kyllä varsin hyvin järkätty. Nähtävää ja koettavaa oli sen verran paljon, että mä en yksinkertaisesti kerennyt edes kaikkialla käydä. Henkilökohtaisesti mua harmittaa, etten kerennyt käydä katsomassa esimerkiksi Tsibun tai Mystiksen luentoja. Eniten tässä ehkä harmittaa se, että väenpaljouden takia meikäläiseltä jäi näkemättä Sakarin villapaita-pelin tekijän luento. Pieniä epäkohtia lukuun ottamatta tapahtuma oli hyvin järjestetty ja varsin viihdyttävä. Kiitoksia tästä, Kuopio pelaa. Toivottavasti nähdään ensi vuonna, ehkä vähän jopa eri merkeissä.
Seuraavaksi meikäläinen alkaakin valmistautua marraskuussa pidettävään Kotae Expoon. Ei meikäläisellä sitten muuta. Kiitos, anteeksi, näkemiin ja toivottavasti nähdään vielä. Puhukaa vaan, ei tää ääniraita ei tuu kuulumeen. Kallaves, järvi, siinä